päällesi. Kiltti, Henri! Ole kiltti ja pue se päällesi! En ikinä! En varmasti pue! Henri, älä viitsi olla noin lapsellinen, vaan pue se paita päällesi. En! Oh, eikö Pekka näytäkin herttaiselta? Tosi hölmön näköinen. Apua! Minä tukehdun! Minä en voi hengittää! Lattia on likainen! Nouse ylös senkin, kakara. Oi siitä päivästä! Tulee koko elämäni paras päivä! Kun minusta tulee kuningas, kukaan ei saa mennä naimisiin. Ei saa pörrö, se on... Tai siis, hyvä pörrö, hienoa pörrö. Täältä pesee sekin inhottava, iljettävä, ällöttävä. Hei, minä katselin sitä. Et katsele enää. Katson nyt tätä. Sinäkö tämän teit, Henri? En. Eikö nyt tarvitsekaan mennä häihin? Ei onnistu, Henri. Mutta minulla ei ole vaatteita. Kyllä sinulla on. Kaupassa oli vielä yksi paita. Pinkki! No niin, tänään on se päivä. Paula-serkku on minun lempiserkkuni. Kuka nyt huolii pikkusievän Paulan? Minä en huolisi, vaikka saisin 1 000 000 euroa. Viekää Henri pois täältä! Auts! Ei saa! Hei, katso! Se on minun nynny. Ei saa olla tuhma, Henri. Henri, mene pukeutumaan heti paikalla. En varmasti mene, ja sillä hyvä. Henri! Tää on epäreilua. Myöhästymme häistä. Myöhästymme häistä! Myöhästymme häistä! Hyvä. Varokaa lätäkköä, pojat. Ups. Nyt minä olen ihan likainen. Henri! Se oli vahinko. Tule nyt, mennään sisälle. Älä välitä, Pekka. Kyllä se kuivuu. Katso nyt, miten likainen sinä olet! Älä yritäkään koskea minuun! Kuules nyt, kakara. Tämä on Paulan elämän paras päivä. Ja jos sinä pilaat sen, minä olen hirveän vihainen. Siis, mitenkäs tänään käyttäytään? Hirveän hyvin.
Elämäni paras päivä! Elämäni paras päivä! Elämäni paras päivä! Rakkaat ystävät, olemme nyt kokoontuneet tänään tänne todistamaan Paula Paikkalan ja Pauli Kiertäväisen avioliittoon vihkimistä. Kiertäväisen! Olkoon teille armollinen elämä ja miettikää sitä, mikä voisi olla asia, mikä täydentää teitä teinä toinen toisissanne. Kenties toinen teistä tarvitsee rohkaisua tiettynä aikana. Sormus, Henry. Mitä? Toinen sormus senkin kakara. Missä se on? Se on Pekalla. Ei ole. Okei, tässä. Te saatte lainata mun sormusta. Kiitos, Henri! Voiko tylsempää enää tulla? Arvoisat häävieraat, rakkaat sukulaiset ja ystävät. Nyt on puheiden aika. Bravo! Joo, tylsempää voi vielä tulla. Mutta ensin haluaisin itse lausua muutaman sanan ihastuttavan vastavihityn morsiameni kunniaksi. Nyt minä häivyn. Ja niin kuin monesti aikaisemminkin, kuten jo aikaisemmin sanoin, hyvin kuin vain pystyin toivomaan. Kaikki kuulijat aikaisemmin. Tässä kohtaa sitten minä haluan painottaa. Wow! Hyvän näköinen kakku. Maista pieni pala! Ihan pikkiriikkinen pala. Hyvä, maistuu mahtavalta. Pikku pala vaan vielä, ei sitä kukaan huomaa. Ja nyt pitemmittä puheita, mennäänpäs leikkaamaan kakkoa. Tosi hyvä. Odotas kun saan sinut kiinni senkin pahanilkinen kakara. Ja. Tästä ei tullut elämäni parasta päivää! Saan hävetä silmät päästäni. En varmasti enää ikinä. En sitten niin koskaan ota sinua mukaan häihin. Ihan tosi. Tästähän tuli mun elämän paras päivä.